Tällä viikolla hidasta batistiinikävelyä. Sillä viikolla antakaa mennä. Onneksi olkoon Suomenmaa, Hiiala, Hiiala, hoi. Kaikista Stressman myymälöistä saa Hiiala housuja, hoi. Meillä on niiviä, batistiinia, villatakkeja, nahkalakkeja, Hiiala housuja, hoi. Kävelkää hitaasti. Juhlinta jatkuu kautta maan, Hiiala housuja, hoi. 6,000 liike jo avataan, onnea Mussalo, hoi. Nyt on housuja, hintojen nousuja, ota 2, maksa 3, Hiiala housuja, hoi. Batistiiniparta. Kaikissa Stressman myymälöissä, kummassa lahkeessa, hoi. Alennusmyynti on nahkavöissä, Hiiala housuissa, hoi. 15 euroa, 95 senttiä, Blazeri pukee jokaista venttiä, Hiiala housuja, hoi. James Dean ja Batistiini jutteli kahden kesken. Hae sinä housuja, Pauvilla paitoja, minä naisen komean lesken, jolla on Batistiini pöytäliina. Vai tällä viikolla 95 senttiä leveä ja yhtä pitkä kuin emäntä. Hidasta batistiinikävelyä. Juhlinta jatkuu. Onneksi olkoon Vaasa. Tällä viikolla kaikista McCordon sekä Laredo varpuista tarjous. Osta lahje, saa toisen kaupan päälle. Kaikissa Stressman myymälöissä kautta maan.